Thank you.
aloitetaan Historic FA-luokassa ja siellä kolmanneksi tänään tuli Henri Pesonen. Ja toinen tänään Jyri Rekonen. Ja voittaja Historic FA-luokassa Raimo Kesseli. Hyvät kuvat ja vielä aplodit tärki kolmikolle. Seuraavaksi Historic FB, siellä voittaja Jussi Itävuori. Ja seuraavaksi Historic FC, voittaja Heikki Välikoski. Ja Historic FT, voittaja Kari Erkintalo. Ja seuraavaksi sitten luokka F kautta GTP. Toiseksi tuli tänään Jan Kling. Ja F kautta GTP voittaja Kai Dahlbacka. Ja seuraavaksi sitten Historic GA, siellä kolmas tänään Juha Perner. Oi kiitos. Älä mene vielä pois. Ja toinen tänään Jari Tabel. Ja GA-luokan voittaja Petri Kiikka. Thank you.